löydettiin hilseen yleisin syy, tietyn hiivasienen liikakasvu, kehitettiin Nizoral. Siinä on lääke, joka hillitsee hilseen. Nizoral lääkekuurin saat vain apteekista. Sä saavuit aikaan paikkaan odotetun. En koskaan saata tietää, millä määränpään tieni vietää. Matkamiehen vieraan tunnetun. Haaveissa vaiko oot mun? Saattaa, tää unta olla saattaa. Tärkeintä on nautinto. Chick. Uudet jämäkät Mazdat. Euroopassa kehitetty ajettavuus. Mahtava suuntavakavuus. Erittäin jämäkkä turvakori. Mazda. Familia. Neo. Forte. Hankin lainapaperit. Soita heti 90 500 500 tai käy R-kioskilla. Independent. Tässä työssä tulee syötyä aina silloin, kun siihen löytyy aikaa. On selvää, että napostelu ja pienet välipalat eivät ole hyväksi hampailleni. Pureskelen säännöllisesti Orbit Xylitol purukumia, koska tiedän, että se pitää hampaani ehjinä ja terveinä. Siksi Orbit saa käyttää Suomen Hammaslääkäriliiton suositusta. Tervetuloa viikonloppunäyttelyymme 14-15 tammikuuta koeajamaan uudet Mazdat. Huipputarjoukset K-suurmyymälöistä. Atrian porsaan ulkofile 39,90. Jump irtoherkkusiedet 29,80. Sekä Oolanin perunasipulisekoitus ja valkosipuliperunat 8,90. K-suurmyymälät Superveksi, Kotihalli, Ykköshalli, Kontumarket, Isojako ja Superpähkinä. Paljonko on yksi Hampurilaisateria? Vain 14,90. Paljonko on Kokonainen hampurilaisateria? Yksi hampurilainen, pienet ranskalaiset, pieni juoma. Noin paljon. Ja näin vähän. 1+1, siis mulle kans.